Se on Tapio T. Terve, moro, hei ja hyvää huomenta Helsingin Pukinmäestä. Harjoituksen aihe Revet 200. Helsingistä Artjärvelle ja takaisin. Noin 100 sinne ja noin 100 takaisin. Tarvittavat valmistelut ruokaostoksinen yms tehtiin tuossa S-Marketilla ja siitä nappasin lähtöleiman ja lähden nyt Polokeheen. Vähän tuommoista vaihtelevasta säätä. Saattaa heittää vettä jossain vaiheessa päivää ja pieni ukkosen uhkakin on jossakin päin reitin varrella. Mutta lämpöstä. Ja ennen kaikkea sateen pitäisi kuulemma olla vain vähäistä. Mikäs tässä? Ei muuta kuin tervetuloa kyytiin. Lähdin tänään hybridillä liikenteeseen. Speksailin, että tämä on tänään helppoa ja kivaa. Kyllähän tämä mukavuudessa vanhan maantiepyörän voittaa mennen tullen. Löytyy muun muassa erilaisia ajoasentoja. Kuten tämä. Siinä oli joku tietyön tapainen. Oli tuo vastaan tulevien kanssa hetkeksi vedetty tuohon KLVlle. En huomannut mistä menee kiertotie. Olen ajoradalla. Näytetään, että mä haluan mennä tuonne Asuriin näin. Näin se toimii. Kevähällä aikani ratoksi laskeskeli paljonko tämä pyörä mulle on tullut aikojen saatossa maksamaan. Vuonna 2020 mä tämän korjautin. Laitettiin vähän jotain uutta palikkata alle ja sen semmoista. Kerran on ainakin yksi katkennut vaihdekaapeli vaihdettu ja mitähän muuta. Rengasta ostettu satulan päivitin kertaalleen. Tämmöstä 660 € mä ynnäilin, että koko tänä aikana tähän pyörään olen rahaa laittanut. Se oli paha hinta hyvästä randoratsusta. Äkkiä voisi ynnäillä, että kaikkien elämäni revittien aikana mä oon ruokaan laittanut enemmän rahaa kiinni mitä tähän pyörään tähän mennessä. Hyvin tämä edelleen tuntuu pelittävän ja kulkevan. Kovalla harjoitusvastuskäytöllä on ollut talvikauvet. Voi olla, että huollolla käytän kyllä tuossa tulevana talvena. Metsätaipaleella. Mulla on vakaa aikomus pitää matkavauhti tuttuun tyyliin 20 hujakoilla. Pitää pausseja silloin kun siltä tuntuu. Pitkään mä jaksan ajaa, mutta vauhdit ei yleensä semmosia järin päätä huimaavia oo. Ei siinä mitään revettiä, ei mitkään kilpailu ole. Joillakin suorituksilla olen käyttänyt lähes koko aikan reservin. Ennätys taitaa olla 200 13 tuntia ja 28 minuuttia. Mikä liian nopein. Joku vähän päälle 11 tuntia. Siihen väliin tähätä. Mutta 20 kilsaa tunnissa on huomattavasti nopeampaa kuin 15 kilsaa. Eka 10 kilometriä ajassa 31 minuuttia. Mä että joku rullaa viereen. Mä olin silleen, siellä on joku rantapaikassa. Aika loista. No niin, tässä on vähän niinku breveteillä. Joo. Ei peesata toisiamme, kun ei osallistuta samalle. Aivan, mulla on kyllä kortti, että mä voin huijata. Ai ja. Mihin päin sulla suuntaa reitti, mennäänkö vanhoilla vihreille vielä? Keretäänkö? Vielä ei. Siis tonne itään. Käyn niin.
Okei. Myrskylää ja jotain sellaisia. Älä! Mä oon menossa kans Myrskylään. Ensin sinne vai? No siis Myrskylän kautta Artjärvelle. Ja Artjärvellä kääntymässä ja ajelen takaisin, mutta muistan, että Myrskylä on matkan varrella. No hyppää kyytiin. Varmaisesti se vaan vaihtaa suunnitelma. Eihän meidän tarvi näköjään mitään liian tiukkaa speksejä lyödä lukkoon, kun kuitenkin pyörät magneetin tavoin toisiaan täällä kutsuvat luokse. Tää on ruvettu tietämään silleen, meni sen Pukimäen vierestä sitten, niin täältä se Topsi asti on lähes. Joo. Aika hyvä. Sulla on kaksosareita. Joo. Mä käyn Artjärvellä kääntymässä, tai siis ajan sillä pienen silmukan ja sitten tuun samaan reittiä takas. Mäkin voisin vaan tulla. Tervetuloa. Samalle reille. Niin. Sä voit hypätä kato tähän revetille mukaan nyt kuitenkin. Niin. Tässä kerran jo ollaan. Niin, mitäpä sitä mukavammin menee päivä. Tää on aika kiva. Ihan sikaa. Oh. Näin horisontissa mä olin silleen, että okei, ollaan jo laman päällä. Joo. E-proppitanko, tiedät, että sä oot ensimmäinen liikkeellä. Joo. Sitten oli silleen, että ranta paita. Nyt alkaa niinku kompomerkit täsmää. Sitten mä näin tuolta edes porkkana. Mä olin silleen, että nyt on aika lähellä. Sitten kun ponnari näkyy, nyt on varma. Aika hyvä. Montako satanuita oli tässä tiellä äsken? Kyllä muutama sata on. Joo. Ei kelloa soitettu, ne ymmärsi poistua. Komea näky. Tulee mieleen vaan Hitchcockin liivu. Joo, kyllä. Pornaisten tien paperiäijä. Joku vielä säikähtää joskus. Nähtävyyksiin. Pornainen jää sinne harmaan kesätaivaan alle. Siellä on kontrolloitu brevettisuorituksia useamman kerran. Ensimmäinen kontrolli Monnin kylässä. Kulkeeko ajo hyvin? Kulkee joo. Jalat ehkä alkaa niinku aukeilemaan. Mulla kestää semmonen monesti reilu tunnin verran ennen kuin alkaa kunnolla kulkea. Joo. Jos joskus miettii, jos lähtee iltalenkille, niin ei jalat aueta ollenkaan. Niin, ja alkaa olla semmoset sopivat lämmöt päällä just kun kotiin pallaa. Jep. Kohta Monnin kylä. Katsotaan vähän ajospeksejä. Kokonaiskeskinopeus edelleen 21. Reippaasti on kammit käynyt. Kohta 47 kilsaa ajettuna. Päivää. Kello 10.32 suoritusta takana. 2 tuntia
14 minuuttia. Aurinko paistelee. Sanoinkin Jaakolle, että melkein 50 kilsaa on päästy ennen kuin eka kerran aurinko nähty. Onneksi on aurinkorasvat. Nätti maisema. Virallinen randopenkki. Kyllä. Siinä voisi ottaa torni. Vanha kunnon pyöräteline. Ja sulla on levyjarrut, niin tuohon vähän huono laittaa. Joo. Mitäs muuten sanoo kello, kun tultiin tänne? On. Ittä paljon 11. Tämä sanoo 10.50. Kenen kello on oikeassa? Viereisen pizzeria-ravintolan kello sanoi, että olisi aamu 7 ja -6 astetta. Joku me vääränä päivänä liikkeelle. Tuntuu kuin -6. Hmm. Särkijärvi. Horisontissa. Ootko ikinä käynyt Juornaan kylässä? En oo käynyt kyllä. Minä oon ajanut Juornaan kylän tietä, mutta liekö tässä kylässä käynyt, se on toinen juttu taas. Mulla on vaihteet. Kahtokaa. Nätti kiivetä. 9% nousu. Mitä ne prosentit tässä niin tarkoittaa? Onko se jotenkin 1% tarkoittaa jotakin tiettyä astemäärää kaltevuusasioissa? Vai miten? Mä en tiedä. En mäkään. Mä aina mietin, kun mä sanon videolla jonkun nousukulma tai nousuprosentti, että mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. 100% nousu on seinä. Olisiko se silleen? Nyt on kyllä eksytty. Joo, kotinurkille. Mutta tervetuloa Pakilaan joka tapauksessa. Kokonaiskeskinopeus jossakin 18. Luonnollisesti se vähän laskee kun pidetään taukoa, mutta kun tultiin kahta yhtä, onhan siinä kyllä meikäläisen nopeuksille ihan hyvää taukoreserviä. Ollaan jollakin pienemmällä tiellä. Mulla oli kommotissa tuo bike tourinki suunnittelussa käytössä. Bike tourinki mode. Mietittiin, että löydetäänkö me tätä joku yllätysgraveli. Onhan tämä nyt hieno pätkä. Oh. Tervetuloa Myrskylään. Ihan hyvin fiiliksi homma kulkee. Bannaanit syöty.
Edelliseltä kontrollilta lähtiessä oli 2 pullollista mehua. Nyt niistä 1 on juotu ja toinen vielä jäljellä. Se on hyvä. Tuntuu, että aurinkoisemmaksi tämä päivä tässä käy matkamme edetessä. Mitä veikkaat, ymmärtääkö nuo väistää vai lentävätkö naamalle? Tiedät aika paljon. Toisaalta! Tässä menee tie ihan selvästi. Tälle tielle tuo mittari pitkään neuvo kääntymään. Vähän toista kilsaa, peltotietä. Kyllä kommuutti tietää. Jos Modena on bike tourinki, sitten pääsee tämmösille. Yllätysgravelit. Siellä on lammikko nyt sillä kaistalla. Tuossa. Jaakko pääsee kylpyyn. Joo. Päijät-Häme, Orimattila. Maakuntaraja menee siinä. No niin. Tästä tuli maakuntamatkailua. 6 kilsaa kääntöpaikalle. Kontrolloimme suoritustamme Artjärven salessa. Kulkupeliläiset. Nyt on 105 kilsaa, ajassa 5 tuntia 39 minuuttia tätä mun suoritusta. Hänellä vähän lisää siihen päälle, plus 16 kilsaa. Kokonaiskeskinopeus 18,6. Hyvillä nopeuksilla menty. Sekö iskee WC tarvis? Randon neuri silmä bongaa kaiken olennaiseen. Tuossa rakennuksen kulmalla on pieni kyltti, jossa on kirjaimet V ja C. Siellä rakennuksen perällä on ilmeisesti yleinen vessa. Siellähän ne asiansa hoitaa. Pieni tauko. Tässä kohtaa päivä kyllä kelepaakin. Ei tunnu oikeastaan pahalta. Kuuma täällä on. Ampiset pois, hyi. Ei saa tulla. Menekö nyt? Hei, mehän sovittiin, että sinä et tänne minua härnäähän tuu. Painut tiehesi, Ampinen. Siellä se on ikisen rannapyöräinen hyvä käydä vähän tyhjenemässä. Joo. Katoin silleen, tai mä laitoin tutkan päälle, että siinä oli hautausmaata ja kaikkea silleen, että tässä voi olla niinku Joo. julkinen PC. Sitten mä olin silleen ensin, että tossa on naisten koppi. Mä näin sen silleen, että ei näe miesten. Sitten on pakko olla sen pois. Joo. Siellä se oli. Mennette vuosikymmenten tanssilava tunnelmaa. Kyllä. Mulla on joko roiskeläppä tai sitten nämä ihan tämmöiset burgerit. Kaikki maistuu. No kans kiva tuo karkkilaatikko tuossa. Mä pistin vähän ne täydennystä tuosta sitten ja loput reppuun. Mun menee karkeasti. Mä hasetin sen. Ei pysty syömään karkkia. En mä monen vuoteen kokeilla.
Mä oon nyt 2 reissulla kokeiluja. Tosta siis kaikki hyvin. No. Matka jatkuu. 100 verran kotiin. Ja tyhjennetty alapäästä ja täytetty yläpäästä. Pullot on täynnä. Niin suunta kohti Helsinkiä. Ihmiset voivat hyvin. Kyllä ihmisellä on hyvä olla täällä. Sade on hävinnyt tutkalta ja keli on miellyttävä. Ja ehkä voi tulla vähän kuuma nyt Oi, iltapäivän rataksi. nesteet piisaa. Sullakin on reppu täynnä taas. Reppu on taas täynnä. Ja nyt rupeaa kyllä hiki puskea. Joo, armoton sellainen. Hyvä se on näin kesähelteillä villapaita päällä. Mieti sen olla motoristeilla muuttuu vähän ranteasento tuossa mäessä. Niin. Meillä muuttuu vaan vähän se kuinka käytämme jalkoja ja hengityselimistöämme. Yhteistä kaikki pääsi mäen ylös. Niinpä. Leppuutamme roppiamme hetken täällä uimarannan äärellä. Vähän tekis mieli käydä vedessä. Joo, varmasti. On se vähän semmonen kostean nihkiä fiilis. No. Mä sanoin vaan tossa vielä, että uimaranta. Sä olet silleen, no mennään. Mennään, pieni tauko. On se seppä. Imo se päällä. Voiti teki kyllä Nasu Pekkaa sitä kuuluisaa. Vertaisia voisi olla niinku ehkä noin 30 vähemmän. Joo. Mä kuulin mun ystävältä, joka liikkuu Lapissa ja oli vaelluksella käynyt. Arvapa kuinka monta kymmentä hyttystä olivat laskenut, että oli yhdellä kämmenellisellä saatu tuhottua. Siis näin. Niin. Montako kymmentä? 56. Pientä tämä vielä. Se on kyllä tavallaan silleen, tota ei edes ymmärrä niinku täällä etelässä asuu. Ei. Mitä se on? Ei. Täällä on muutama kärpänen. Heittelee muutamia sadepisaroita, kun saavutaan Monnin kylään. Sama kontrolli kuin menomatkalla. Katsomme onko ennen. Joo.
Very happy to be here. Käyn nyt vaikka sää ensin. Joo. Täällä on kello vieläkin 7. -6 astetta. Tuntuu kuin 25. Ehkä se loppuu, mutta seuraava alue sieltä sitten jollakin aikataululla tulee niskaan. Pantiin sitten ihan sadetakin päälle. Ihan sovinnossa. Ihan ajateltiin. Niitä on tässä ulkoilutettu, niin mataa päälle. Nautitaan. Kyllä. Hänen enempää sadevahteita ei mukana oo. No ei se jalloissa niin haittaa. Ei. Vastaan tuota uitiin. On niinpä. Ja se uimarannan mökkimies ennusti, että te kastutte kohta. Mikähän säärohovettä se oikein oli? Sanoo mulle ainakin. Mä en tiedä mitä se sulle sanoi. Sano vasta moi. Okei. Sadetakkilaiset. Kulkupeliläiset. Mua ei itse asiassa edes haittaa tämä saje. Mukava kun on vähän viilentää. Sitä vaan kun nämä aurinkolasit, ne on vähän jotenkin hämärämmän näköistä mitä on oikeasti. Ei sillä hyvinhän näistä läpi näkee. — 67 kilometriä kohta. Aikaa kulunut 9 tuntia 47 minuuttia ja 19 sekuntia. Tällä hetkellä kello on 18.06 sunnuntai-iltana. Sade loppuu viimeistään nyt. Mä heitän tuon takin tonne taskuun. Ei mitään, meillä on aikaa. Niin on. Kunnes tapahtuu jotakin dramaattista ja sitten... Alkaa tubelle sit vuotaa ja Joo. ollaan tuolla korjausketjuun. Ja... Joo. Kahvila kesämopo. Kyllä kannattaa jäätelö. Joo. Kesän ensimmäinen tuutti. Limuja mä oon juonut jo ihan hyvän määrän kaikissa kesäkahviloissa. Suositukset kahvila kesämopolle. Kiitos kun pienen selonteon jälkeen leimasitte brevettikorttine. Mä oon aina halunnut käydä tuossa, mutta aina on ollut joku brevetti tai aikalimitti tai muita hyviä syitä olla poikkeamatta. Nyt kun on kesäkahvila ja kesä, niin pitää käydä kesäkahvilassa. Jaa, otellaanpa vielä, että Jaakko pääsee kyytiin. Hauskojen tapahtumien päivä kyllä. Pienestä kiinni. Hituosikin eri aikaa olisi jossain ollut, niin ei olisi tullut tämmönen kimppalenkki tästä. Selvisimme Nikkilän pyöräilylinjaviidakosta. Tätä tietä kun ajat tuonne vastakkaiseen suuntaan, niin keskellä potentiaalista ajolinjaa tuli joku iso betoninen kukkalaatikko rakennelma vastaan ja tästä tajuta siirtyä ilmeisesti sen vasemmalle puolelle. Hieman semmonen epäselko fiilis siitä tuli kyllä tuossa kun aamusella ajeltiin. Siirrymme silloin ajoradalle. Suosi olla. Terveiset kaikille Nikkilän kaupunkisuunnittelijoille. Joo, siinä ei oikeasti niin mikään nuoli oikein näytä
mistä pitää ajaa, tai sitten vaan revettikuski ei tajua. Tämmöstä Kuninkaantien varressa alkaa olleen Monninkylässä alkanut saje. Semmonen kaunis, nihkeä muisto. Tuossa kesämuistojen kansiossa. Näinpä mennään. Vanhan Lahentie kevyen liikenteen väylillä. 8 kilsaa ehkä maaliin, homma on nipusa. Kaikki onnistu tänään. Vaikka me vielä tietysti maalissa olekaan, mutta kyllähän tässä vaiheessa voi vähän tuuletella. Hyvällä keskinopeudella homma hoidettu. Hienossa seurassa, kiitos ajoseurasta. Nyt vielä viimeiset urbaanin taajama-ajelun ilot ja sitten käydään Pukimäen Shelliltä hakemassa korttiin leimaa ja se on sitten tämä seikkailu siinä. Uimaranta ja kesäkahvila meikäläisen lemppareita. Asioita tapahtuu, kun pysähtyy hetkeksi. Täällä on ihan hyvää dataa mittarissa, että meillä on ollut reserviä pysähelläkin. 17 kilsaa tunnissa kokonaiskeskinopeus. Joo. Kello on nyt 20 ja 26. 12 tuntia ja 8 minuuttia. Hei, mahtavaa. On tullut aika kuule nyt kiittää hienosta päivästä, johon kohtaamisemme tuolla Lahdentien varressa johti. Kiitos kun hyppäsit brevetille mukaan. Kiitos. Sattumalla johdatti meidät samalle tienpätkälle. Joo. Ja turvallista kotimatkaa tästä eteenpäin ja mukavaa iltaa, kun sulla siis 250 nyt tulee. Niin, vielä olisi pari kilsaa jynssättävää. Pientä ekstraa tähän. Niin, saattaa jäädä 16 kilsaa ennen mua ja sitten vähän jynssäät päälle. Jep. Hei, onnea siihen suoritukseen ja kiitos vielä kerran ajopäivästä. Kiitos. Hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä tämän pyöräilyaiheisen videon tekelen kahtoit. Toivotaan iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takuu varmasti tapaamme seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutujuurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!